Nehän on laavan taitajia. Lähetän pyörähtämään tuas kylän pinnassa ja... Jokuhan sillä kyseli, että hommaanko minä tälle kameralle niinku tellinkiä. Tai jotta tänne aattoon tai sitten... Joku kanssa mainitsi, että kun tuo ratti näkyy tuossa nuihana, niin en minä mitään, tellinkiä tai semmoista tota hankittaa. Nyt mennään ihan raavasti käsipelillä vaan. Käsivaralla ja aina kuvalla ja tota, näe, että semmoinen ihan kaikki turhaa hienostelu jätetään pois. Pois, että ei liian, minusta se ei ole hyvä, että se videot on liian ammattilaista ja kaikki on niinku tarkkaana. Kamerat on tellingessä sun muita ja ties missä roikkuu aina, että semmonen raaka meininki ja amatööri. Just semmonen amatööri meininki minusta videossa pitää olla, että ei liian ammattimaisessa lähetä tekemään, että tuota käsipelillä raavasti veettämään settiä, että tuota ja minäkin kun tiellä aina menee kun salaaman paikasta paikka, niin just jos minun pitäisi joka kerta ruveta nyt tässä kamerata ruualemaan ties minnekä kiinni, niin tota siinä menee vaan aikaa semmosen turhanpäiväisen sietämisen ja ei mitään niinku mitään semmosia, semmoset hommat unohdetaan nyt, että täällä voi vaikka mitään vilahdella, saattaa ratti vilahtaa ja tiepaka vaikka kullin pielillä vilahtaa ja kamera saattaa heilua ties miten, mutta se on amatöörivideota kuvaamista, että... Joo, 11 euroa on tuossa sisässä siellä ja... Ja siellä on Kallenkirkkisellä tämmönen nyt. Mä lähden kahtomaan, että mikä juttu tämä on. Islamia on tullut tämmönen, se on joku ammuntajuttu. Sä katsotaan siellä tarkemmin, mistä on kysymys. Joo, eli se on eilen avattu tämä paikka. Se on tuommoinen pelihomma, missä ammuttaa. Siinä tullaan liivit pieleen ja... Olisiko se vähän niinku tosielämä, jotta kallut tutin ja tavallaan ammuttaja. Tuolta pystyy seuraamaan tätä pelejä, kun nämä monitorita näkyy. Tuolla näkyy sitten seinällä screenit, niin... Tuolta seinäskriiniltä pystyy sitten seuraamaan, kun sille jotkut pelloo. Sitten tulee tuommoinen metäystyshommakin, joku simulaattori. Se ammuttaa, jotta elukat ja ruuit. Tuota taulua näkyy ja sitten pystyy katsomaan tuloksia. Mitenkä sillä on pelit mennyt. Tämä on aika jännä. Aika jännä homma. Joo, tuossa näkyy nyt näitä liivejä. Tuommoiset liivit tullaan vielä sitten ja... Tuossa taitaa olla ase. Ase ja... Ja nämä liivit ottaa sitten... Mitenkä se tunnistaa ne osuvat joten niin? Siinä on semmoset laseri säteet, mitkä tota... Niillä kun osuu niillä säteillä noihin pilkkuviin valoihin, niin siitä saa pisteitä ja tosi niin sanotusti puoliin. Joo. Tämä on kyllä mielenkiintoinen. Vastustajien ja tukikohtien ampumiseen käytetään liiveihin kytkettyä laserasetta. Asetta ei saa irrottaa liivistä. Jos asetta pidellä yhdellä kädellä tai ote on muutoin virheellinen, aseessa vihkuu valkoinen valo. Joo, siellä on tämä rata nyt. Nyt jotenkin näkyy. Tätä pitää jossain vaiheessa käydä tässä koettamassa, kun saa sitten porukkata. Niin. Mitenkä tällä homma toimii? Joo, eipä tähän laavan tahi. Tämän kummasempia, mutta tulipahan tuossa uutta tietoa, kun tietty, että Islamissa on tommonen pelijuttu. Katsotaan tuohon loppuun, millä kohta tuossa vähän kaappakassia, mitä siihen tulee, näitä kummasia tullut. Joo, eli kaappakassissa siinä on maaetto. Sitten on maaetton tolua. Suonetta ja 4 koffia. Ne liipastetaan saada sanomariin ja se on sillä selvä.